Monet luulet, että mä oon Helsingistä. Mä oon itse asiassa Sipoosta, Paippisista, pienestä kylästä. Mä oon muuttunut Helsinkiin. Mä oon asunut täällä pari vuotta silleen, aika montakin vuotta, mutta whatever. Mutta aina kun mä menen teen näitä keikkoja jonnekin muualle, pienempiin paikkakuntiin, just Lappeenranta tai Mikkeli, niin sitten yleensä niin keikan jälkeen komikot aina jää sinne baaneen juomaan yhden bissen tai 30, riippuu vähän miten keikko on mennyt. Mutta siellä on niin aina yksi tyyppi, nuori Jannu, joka niin 18V, joka on se paikkakuntalainen, sitten vähän kännissä on kattoo keikkaa ehkä, ja sitten se tulee, sitten se näkee mut, ja sitten heti silleen tulee toi, vittu sinäkin, s***tänä Helsinki, s***tänä, tuu tänne, Helsinki, s***tänä, tänne meidän muija pokaamaan, s***tänä, Helsinki, s***tänä, sinäkin sinä, Helsingin herra, oikein, Helsinki. Mä en oo Helsingistä. Ajaa.